Vuonna 2026 mä oon 26. Mä olen voittanut Oscarin. Mä en tiedä mistä, ihan sama, mä vaan halusin patsaan. Ja sit mä kasvatan mäyräkoiria Los Angelesissa. Vuonna 2026 mä oon kiertänyt maailmaa maailman tunnetuimpana saksofonisoittajana. Mulla on 30 kiloa ylipainoa ja mä päätän sille extempore ryhtyä Amerikan presidentiksi ja mä voitan vaalit ja musta tulee maailmanvaltias. Meri! Ani. Tuntuuko sinusta joskus siltä, että sä vaan niinku vajoat sellaiseen epätoivoon? Mä en tiedä, mitä mä teen mun tulevaisuudella. Ja sit sä vaan tiput jonnekin kuiluun. Musta tuntuu, että mä tipuin sinne kuiluun joku, mä synnyin. Okei, okay, et sä olit niinku 3 kuukautta sitten sillä omankaan, mitä mä teen lukion jälkeen. Eksistentiaalinen kriisi. Et en mä oikein tiennyt, mut en mä vaivannut päätäni sillä. Toisaalta niinku, miksi pitäis vaivata päätä tässä vaiheessa? Jotakin tapahtuu anyway, niin miksi mun pitäis niinku jotenkin alkaa suunnitella sitä, että 23-vuotiaana mä haen kauppakorkeakouluun, jos mä en pääse, niin mä kuulen. Mun mielestä tää niinku ilmapiiri, mikä ainakin Suomessa on, että sun pitää niinku 3-vuotiaan päättää, että mitä sä teet koko sun loppuelämä, niin se on oikeesti, se ei oo ainoastaan niinku tosi stressaavaa ja ahdistavaa, vaan se on myös tyhmää, koska elämässä tapahtuu sellaisia yhteensattumia, mille ei niinku oikeesti voi mitään. Niinpä. Jonkinnäköinen suunnittelu ja tulevaisuuden ajattelu on tietenkin hyväksi, mutta siitä ei kannata ottaa stressiä silleen, että sä kelaat joka ilta, kun sä menet nukkuu, että mitä mä teisin, jos sä itket itses uneen, koska sä et tiedä, mitä sä haluat opiskella. Niin. Eihän me voida tietää edes, mitä 10 vuoden päästä maailmassa tapahtuu. Niin, ja niin. Voi olla jotain uusia ammatteja, mistä me ei edes tiedetä. Niin, niin kuin joku kyborgikoirien ulkoiluttaja, se olisi niin kuin mun homma. Ja maailma niin kuin kehittyy oikeasti hulluun vauhtia, koko ajan tulee lisää ihmisiä ja työpaikat niin kuin vähenee. Et se voi olla, että jos sä niin kuin hirveän kovalla duunilla niin kuin yrität päästä jollekin alalle, niin se voi olla, että 10 vuoden päästä sitä alaa ei ole olemassa. Aivan. Sä haluat olla joku autojen korjaaja, niin yhtäkkiä on rakennettu joku superrobotti, joka korjaa kaikki autot niin kuin yhdellä napin painalluksella. Tai sitten voit olla suunnitellut itsellesi niin kuin tosi loistokkaan lätkäpelaajan uran, mutta sun jalka katkee, kun sä oot 23 ja sä et pysty enää pelaamaan enää ikinä. Niin okei, se tuntuu maailman lopulta varmaan siinä vaiheessa, mutta jotakin muuta tapahtuu. Niin tollaset niinku vahingotkin ja asiat, jotka tuntuu huonolta silloin, kun ne tapahtuu, niin ne saattaa avata sulle ovia paljon parempiin asioihin kuin mitä sä olisit voinut saavuttaa, jos kaikki olisi mennyt hyvin. Niin, suunnitelman mukaan. Niin, suunnitelman mukaan. Jos sä voisit tehdä periaatteessa mitä vaan sun tulevaisuudellas, ja se olisi 100% mahdollista ja riskitöntä, niin mitä sä tekisit? Mä oon ihan varma, että mä ryhtyisin muusikossa, koska musiikki on jotenkin vaan mun juttu. Mutta se on tosi niinku riskaapeli tavallaan juttu niinku lähteä mukaan. Ja kaikki yleisesti ottaen kaikki niinku viihteeseen liittyvä musiikki, näyttelimme, kaikki tällainen kiinnostaa mua. Niin. Se on riski lähteä sille linjalle. Ja ei mun vanhemmat nyt varmaan niinku mitenkään riemusta hypi, kun mä oon sille, hei, mä en halua töitä. Niin. Mut niinku, loppujen lopuksi, jos ne oikeasti rakastaa mua, mitä ne tekee, niin niiden on vaan pakko hyväksyä sen. Niin, mun mutsi on kanssa sanonut, että jos sä haluat freelanceriksi, niin siitä vaan, mutta niin, että ihan varoituksen sanana, että se voi olla tosi vaikeeta. Mutta silti mun vanhemmat tukee mua ihan varmasti ihan missä tahansa mä teenkin. Niin, että teidän vanhempien rakkaus ei lopu siihen, jos te päätätte, että teistä ei nyt tulekaan lääkäreitä tai muurareita. Eli suunnitelmia voi olla, niitä on hyvä olla, mutta niistä ei kannata stressata. Kunhan joku mielikuva kehittyneenä päässä sitten ehkä joku parikymppisen viimeistään siitä, että mitä tykkää tehdä, niin se on ihan tarpeeksi. Ei tarvi stressata liikaa. Toi on tietysti, Meri, harvinaisen totta. Kyllä. Laittakaa kommentteihin, missä te olette 10 vuoden päässä, mitä te teette, onko teillä unelmia, onko teillä koiri, onko teillä jotain, mitä sä teet? En mä tiedä. Hei, mennään ulkoiluttamaan kyborgikoiriin. Kohti uusia seikkailuja! Jaa!